Matti Mäkinen menettää mailassa. Palve antaa syötön mennä, mutta ei ollut Kaapo Kakko siinä odottamassa. Ja sitten pääsee taustalta tulemaan tämä liukas luikku. Ja hän on luostarinen, joka ampuu maaliin. Nyt on kyllä melkoinen Eetu liukas luikku tässä tilanteessa, kun Eetu Luostarinen lähtee vauhtiin. Ja taas tämä Eetu Luostarinen leikkaa Santerin lukkaa siinä vierestä. Ja sitten Ranne puhuu ja se puhuu rautaista kieltä Eetu Luostariselta. Ja Luostarinen tuulettaa viereen Kalpa 1-0. Ei muuta kuin Tepes ja Heikkinen, mutta linjatuomari osuus tähän paikkamaan, jossa jää sinne, menee Jokinen, iskee kiekon reppuun ja 2-0 menee Kalpa. 2-0 tulostaululle, kiekko kimpoilee Tommi Jokiselle maali edustalle ja ylivoimalla rokottaa Kalpa ja kapteeni näyttää mallia, sivuaa omaa maali ennätystään. Tästä nähdään vielä tilanne uudestaan, purku osuu linjatuomarin jalkaa, pomppaa Tommi Jokiselle ja Jokinen sitten on kyllä varma ja puikoista pistää kiekko sisään maali edustalla kun paikka saa. Ja ottaa sieltä sitten faniporukat mukaan tuulettamaan tätä osumaa. Ja tämä on sitä, kun Kuopio tanssii ja soi.